Moi kaikki! Tervepä terve! Ja tervetuloa tähän mun QA:han. Katsotaanpa kysymykset. Ensimmäinen kysymys olisi, minkä ikäinen oot? No mä täytän tässä parin kuukauden päästä 14. Toinen kommentti, minkä ikäinen oot? No se oli just se, että täytän 14. Toka, lempiruoka. No mun lempiruoka on varmaan uunilohi. Ja sit vielä kolmas, miten oot noin hyvä piirtää? En mä tiedä, mä oon piirtänyt aika kauan, että ehkä mä oon siinä oppinut. Sitten kolmas kommentti, jossa on vähän enemmän kysymyksiä. MPK-lat mun mielestä ne on ihan kivoja. Lempiruoka oli se uunilohi. Lempiväri, no se voi tajua siitä Supermanin asusteesta, eli sininen. Harrastatko mitään? Mä harrastan ratsastusta ja pienoismallin rakentamista. Messi vai Ronaldo? Kyllä mä sanoin, että Messi. Pepsi vai kokis? Mun mielestä kokis on parempi. Pleikka vai Xbox? Mä en ole itse asiassa koskaan pelannut Xboxilla. Meillä on ainoastaan ollut semmonen Pleikka 3, joka meillä vieläkin on. Juusto vai kinkku päälle? En mä tästä yhtään varma. Mulle on ainakin ihan sama, kun ei siinä se maku muutu. Onko sulla lemmikkejä, mitä jos on? No jos ootte kattonut mun entisiä videoita, niin tiedätte, että mulla on meidän koira Maisa ja sit 2 hevosta. Lissu ja Kulta. Onko pro? Ootko koskaan tilannut mun kanavan? Onko mun proffa hieno? On. MP mun kanava. Hyvä. MP Lakko. Mä en koskaan oikein kattonut Lakon videoita, te en tiiä. MP Minecraft. Onhan se ihan kiva peli. Lempipeli? No tällä hetkellä mun lempipeli on Roblox. Ja mikä on sun lempivuoden aika? Kyllä se kesä on ihan ultimaattinen. Mut mä taas tykkään kans aika paljon talvestakin. No niin, siinä oli tää GUA. Kiitos kaikille, jotka laittavat kysymyksiä ja nähdään. Moi!